Ystävyyspizza, kaupan, tämmöinen kultainen, ystäville appelsiinimakkara, on ystäväpolku tuo lämmin rakkauden, ja ystävyys suklaalevy jakaa tämän pienen alle lammas. On tonttu hiljaa hiipii, maitolaitolen luona, jakaa rakkauden hellyyden osoitoksi lapsiperheelle ja kaikille. On lämmin ystävä mieli, on rakkauden taika tuo, mistä tunnet sä rakkauden? On hyvä ystävä, tuo. Ystäväni lämmin luon, kun taika rakkauden tuo, kultainen liittyy, on lämmin sydän tuo, ystävä polku tuo. Kiitos ystävä, päivän retkistä tänne, on rakkaus tärkeää, parempi voin päivä. Väkivalta on lämmin sydän mieli jokaisella. On lämmin sydän mieli lasten rakkauden. On kiitos pizza tässä suklaa kanssa. Ja appelsiini meho kerran jokaiselle. Tsemppiä jokaiselle tähän arkeen. On lämmin sydän mieli jokaisella. On rakkaus tuo, ystävä polku tuo. On lämmin sydän meillä jokaisella. Uutaisia vointoja. Kiitos teille. Ystävyys jatko säveliä. Haluan esitymään. Nytkin hoitokotti tai johonkin. Sarvaa tienestiä. 14 hyvää huolta. Laamia. Kilpailla koulun musiikin alalla. Tiedätte sen ystävät. Laamia.